Hyvää päivää kaikille. Minä olen kouluterveydenhoitaja Maria Kurkela ja työskentelen Oulusalon Kirkonkylän koululla ja Metsokankaalla. Sitten tässä on kollega. Hyvää päivää kaikille. Minä olen terveydenhoitaja Riitta Uulbeck ja työskentelen Kaakkurin, Oulunlahden ja Sarasuon koululla. Oppilaat ovat ala-asteikäisiä. Ja Oulussa on sovittu MOVE-toimintatavoista ihan koulukohtaisesti. Ja kouluterveydenhoitajat on koulutettu tähän MOVE-fyysisen toimintakyvyn seurantajärjestelmän käyttöön. Ja liikunnanopettajat teettävät 5. ja 8. luokan oppilaille syyskuun loppuun mennessä nämä MOVE-mittaukset. Mittauksesta saatujen tulosten luovuttaminen kouluterveydenhuoltoon tapahtuu huoltajasuostumuksella. MOVE-mittauksen tuloksia käytetään laajoissa terveystarkastuksissa 5. ja 8. vuosiluokilla. Koulussa terveystarkastusohjelma muuttui viime keväänä seuraavasti. 4. luokalla on terveydenhoitajan terveystarkastus osana laajaa 5. luokan terveystarkastusta. Ja 5. luokalla on yhteisvastaanotto koululääkärin kanssa, jossa käydään nämä MOVE-tulokset läpi. Terveystarkastusohjelman muutos on vielä siirtymävaiheessa eri kouluilla. Esittelen terveydenhoitajien kokemuksia muun mittauksista. Koulun alkaessa terveydenhoitaja on käynyt sopimassa opettajien kanssa osallistumisesta muun mittauksiin. Ja osallistuminen mittauksiin eri kouluilla on vaihtelevaa vielä. Mukana on oltu esimerkiksi tekemässä liikkuvuusosioita. Ja mittauksessa mukana olemalla pääsee konkreettisesti näkemään ja havainnoimaan oppilaiden fyysistä toimintakykyä. Ja yhdellä koululla terveydenhoitaja on osallistunut suunnittelupalaveriin, jossa koulun 5. ja 8. luokkien muun mittaukset on yhdessä suunniteltu. Molempien luokka-asteiden liikunnan opettajat ovat yhteistyössä suunnitelleet ja toteuttaneet mittaukset. Terveydenhoitajat ovat olleet mukana osassa mittauksia omien aikataulujensa puitteissa. Kun terveydenhoitaja on keskustellut muun tuloksista, hänen on ollut hyvä peilata keskustelua mittaustilanteeseen, jossa on ollut mukana. Ja on ollut yleisesti tietoa siitä, miten ne toteutetaan, mitä osioissa tehdään ja niin edelleen. MOVE-lomakkeet on palautettu opettajille joka on toimittanut ne terveydenhoitajalle, tai oppilaat ovat palauttaneet lomakkeet terveydenhoitajan postilaatikkoon. Ja nämä MOVE-tulokset on käyty kasvokuvien mukaisesti ja kertomalla yhteispisteen määrä terveydenhoitajan tai koululääkärin yhteisvastaanotolla perheen kanssa. Ja palautetta antaessa kerromme ensin hyvistä MOVE-tuloksista ja sitten käymme läpi, missä on kehitettävää. Perheet ovat yleensä olleet kiinnostuneita näistä tuloksista, mutta ollaan myös havaittu, että oppilailla, joilla on nämä matalat tulokset, niin eivät välttämättä palauta lomaketta. Tarkastuksessa kuitenkin keskustelemme koululaisen liikuntatottumuksista ja ohjaamme yksilöllisesti. Silloin kun mittaustulos on terveyttä ja hyvinvointia edistävällä tasolla, annamme positiivista palautetta. Ja jos mittaustulos on mahdollisesti terveyttä ja hyvinvointia edistävällä tai ylläpitävällä tasolla, olemme ohjanneet oppilasta jatkamaan samaan malliin liikuntatottumuksissa. Mikäli mittaustulos on kuluttavalla tai haittavalla tasolla, eli oppilaalla voi olla vaikeuksia selviytyä väsymättä arkipäivän toiminnoista, on ohjattu esimerkiksi erilaisilla liikuntaohjeilla ja terveydenhoitaja-opiskelijan kokoamalla MOVE-ohjeistuksella, jossa on käytetty lähteenä MOVE-fyysisen toimintakyvyn seurantajärjestelmän ohjeita. Tarvittaessa, jos oppilas tarvitsee ohjausta liikunnan pariin, on Oulussa tarjolla seuraavia liikuntapalveluja. Muun muassa Oulun kaupungin liikuntaneuvonta, Aktion toiminta, pakuharrastusmahdollisuuksia lapsille ja nuorille ja lähirähinä. Mikäli oppilaalla on selkeitä liikuntaa haittaavia tuki- ja liikuntaelinoireita, vammoja tai sairauksia, voidaan varata aika fysioterapeutille. Yläkoulusten kohdalla on palautteen antamisen yhteydessä hyödynnetty erilaisia materiaaleja.
muun muassa terveydenhoitaja-opiskelijan kokoamaa MUU-ohjeistusta, jossa on käytetty lähteenä MUU-fyysisen toimintakyvyn seurantajärjestelmäohjeita. Tervekoululainen materiaalia, MUU-lihasvoimatreeni kuntosalilla, yläkoululaiselle materiaalia. Ja on jaettu muitakin kirjallisia harjoitteita. Ja yleensäkin huoltajat ovat olleet kiinnostuneita lapsensa terveydestä ja tarkastuksessa on tullut hyviä keskusteluja vanhempien kanssa. Ja he ovat tuoneet esille siellä, että valmentajat liikuntaharrastuksissa ovat olleet kiinnostuneita tuloksista. Ja muun tulosten hyödyntäminen koulun oppilashuoltoryhmässä, niin luokan muut tulokset on käyty läpi luokassa ja opettajien kanssa. Ja tänä vuonna on tarkoitus sitten, että muut tulokset otetaan käsittelyyn oppilashuoltoryhmässä. No sitten kirjaamisesta. Terveystarkastuksessa kirjataan potilaskertomukseen kaikki lapsen terveyden ja hyvinvoinnin kannalta oleellinen tieto. Näistä muun mittauksista on sovittu kirjattavaksi vähintään yhteispisteen määrä, mutta lisäksi voi toki halutessaan kirjata myös pisteet eri osioista. Tärkeää olisi myöhemmin pystyä seuraamaan ja keskustelemaan oppilaan kanssa 5. ja 8. luokan välillä tapahtuneista muutoksista tuloksissa. Tulos kirjataan EFFICA opilehdelle mittareihin. Mikäli laaja terveystarkastus on ehtinyt olla ennen kuin mittaustulokset ovat käytettävissä, niihin palataan seuraavassa terveystarkastuksessa. Terveydenhoitaja tai koululääkäri on kirjannut EFFICAn opilehdelle mittareihin MOVE-tuloksista yhteispistemäärän ja lisäksi on kirjannut seuraavasti esimerkiksi ohjeistettu MOVE-ohjeistuksen mukaan. Kirjaamiskäytännöt vielä vaihtelevat. Pyrimme opettajien kanssa tulevaisuudessa kehittämään seuraavia asioita. Muun mittausten suunnittelu yhteistyössä opettajien kanssa ja osallistuminen osaan mittauksia ja tulosten läpikäyminen oppilashuoltoryhmässä. Ja mikäli laaja terveystarkastus on ehtinyt olla ennen kuin mittaustulokset on käytettävissä, voisi jatkossa säilyttää koululaisen MOVE-lomakkeen, jotta siihen voisi palata sitten seuraavassa terveystarkastuksessa. Ja tuossa aikaisemmissa dioissa kerroimme tästä MOVE-ohjeistuksesta, jonka on koonnut terveydenhoitaja-opiskelija Tarja Tikkanen tuolta opetushallituksen sivuilta MOVE-palaute oppilaalle. Tätä on hyödynnetty näissä laajoissa terveystarkastuksissa ja silloin, jos oppilaalla on ollut paljon eri osa-alueilla kehitettävää, niin hän on päässyt itse valitsemaan tästä, että mistä haluaa aloittaa sen kehittämisen. Ja he ovat kyllä hyvin innokkaana valinneet siitä, että mistä haluat aloittaa. Kiitos ja nyt voi esittää kysymyksiä. Hyvä. Sinne on tullut chattiruutuun teille kysymys. Onko Oulussa fysioterapeutit kouluterveydenhoitajien kanssa samoissa tiloissa kouluilla? Eivät ole samoissa tiloissa, että me otetaan sitten yhteyttä heihin, jos on tarvetta. Okei, ja katsotaan, sinne on tulossa varmasti teille lisää kysymyksiä. Eli palautuuko teille kuinka suurella prosentilla MOVE-mittauksien tulokset laajoihin terveystarkastuksiin? No, on ne palautunut, kun on opettajan kautta tullut, niin en osaa prosenttimäärää sanoa, mutta todella hyvin. Että tosiaan, niin kuin sanottiinkin tuossa aikaisemmin, että kellä on matalia tuloksia, niin on havaittu, että he ei välttämättä palauta, mutta että todella hyvin. Että ne joko toimittaa ne terveydenhoitajan postilaatikkoon tai opettaja kerää ja käy toimittamassa ne terveydenhoitajalle. Okei, ja tuossa Anu jatkaa sitten vielä siitä tila-asiasta. Eli käyvätkö lapset fysioterapeutin vastaanotoilla terveysasemilla vai jalkautuuko fysioterapeutti joskus koululle? Eli minun kohdalla ei ole
käynyt koululla, vaan sitten tarvittaessa olen tehnyt lähetteen fysioterapeutille ja he on saaneet ajan sinne ja käyvät sitten siellä terveysasemalla. Ja sitten täällä Joo. kysytään, että onko kaupungin liikuntaneuvoja käytettävissä? Eli joo, kyllä liikuntaneuvontaa myöskin pystymme ohjaamaan oppilaita. Kyllä Oulun kaupungilla on käytettävissä. Ja se on maksutonta. No niin, hieno homma. Ja katsotaan, sinne tulee varmasti vielä lisää. Vielä edelliseen mahtava kuulla. Meillä on ongelmia näiden palautumisien kohdalla, joten kaikki vinkit ovat tervetulleita. Emilia kommentoi siellä. Eli minulla tosiaankin niin opettaja on palauttanut minun postilaatikkoon nämä muut tulokset ja osalla on hyvinkin luokilla palautunut, mutta yksi luokka on ainakin sellainen, jossa oli vähemmän niitä tuloslappuja tullut minulle. Meidän koululla tosi hyvin opettaja, sitten kun ne on tullut ne tulokset, niin kerää ne oppilaita, kun on käynyt kotona ja on saatu se lupa sinne kouluterveydenhuoltoon, niin sitten oppilaat palauttaa sen lomakkeen opettajalle ja opettaja tuo, tai sitten tänä syksynä on ollut niinkin, että sitten kun oppilaat on käyttänyt kotona sen lomakkeen, niin ne on tuonut terveydenhoitajan postilaatikkoon. No niin, ja Anu siellä kertoo, että meillä Saarikassa täällä Keski-Suomessa muutettiin käytäntö niin, että fysioterapeutit työskentelevät kouluilla. Muutoksen jälkeen lapset ohjautuvat oikea-aikaisemmin fysioterapiaan. Kuulostaa hienolta käytänteeltä. Meillä on Oulussa tässä Eppikalla semmoinen kirja, fysioterapeutille semmoinen kirja, johon me voidaan sillä käynnillä antaa aika jo perheelle, mihin he sitten pääsee. Just. Ja hyvin on toiminut ja hyvin on päässyt. No niin. Ja siellä Minna kysyy, että esimerkiksi millaisessa tilanteessa lapsi ohjataan fysioterapeutin kautta liikuntaneuvojan vastaanotolle? Ja sitten hän jatkaa vielä, että siis Move-mittausten kannalta. Tietenkin sillä hän antaa ohjeitakin. Saa liikuntaa, niin kuin mitä eli kipuja, jos on jotakin kipuja ilmennyt siinä vastaanotolla ja haluaa kohottaa kuntoa, niin sieltä annetaan sitten liikuntaneuvoa erilaisiin liikuntatapoihin. Siellä oli fysioterapeutit ja liikunnanohjaajat antaa niitä neuvoja. Okei, ja odotellaan vähän, niin sieltä on tulossa varmasti vielä lisää kysyttävää. Ohjaatteko systemaattisesti esimerkiksi viivajuoksutestissä alimman tason saavat fyssarille kautta liikuntaneuvojalle? En ole ohjannut, että mä olen antanut ihan sen, tämä mikä oli sillä viimeisellä sivulla esitetty, tämä Move-fyysisen toimintakyvyn seurantajärjestelmä. Jos ajatellaan, että se on vaikka viivajuoksu, niin vaan ohjannut, että voi esimerkiksi kohottaa sitä, kehittää sitä omaa kuntoa hölkällä, juoksulla, pyöräilyllä, uinnilla tai hiihdolla, että mikä on itselle se mieleinen laji, että sillä lailla mä oon ohjannut. Ja minulla myös on sama linja ollut, että ensin ohjaa ja motivoin liikkumaan. Katsotaan yhdessä, että mitä voi tehdä ja arkiliikuntaa myöskin lisäämällä, niin se kunto kasvaa.
Siellä Minna jatkaa, että mutta teillä ei ole esimerkiksi mitään alinta MOVE-pistemäärää, jolloin liikunnan lisääminen otetaan erityisesti puheeksi kautta jatkoneuvonta tarvetta mietitään. Siinähän on ne pistemäärät siinä tuloksissa Tuloskaava. on. Ja siinähän oli niin, että jos on se hymynaava, niin se on tosi hyvä. Ja sitten jos on se, kun muista se vähän vähemmän hymynaama, niin sitten se on ylläpitävällä tasolla. Ja sitten jos on se ihan alimainen, niin se alkaa vaikuttaa jo siihen, että sitten ei välttämättä jaksa sitä koulureppua niin hyvin kuljettaa sinne kouluun. Niin silloin kun on niitä, että ei ole niitä kahta parempaa, niin sitten me ollaan ohjattu siinä, kun on semmoinen vähän vakavampi ilme. Selvä. Ja sitten Anu sieltä kyselee, että onko teidän liikuntaohjauksen jälkeen seurantakäynti, jolloin arvioidaan kunnon nousu? Ei ole kyllä mitään seurantakäyntiä ainakaan tällä hetkellä sovittu. Mutta jokaisessa terveystarkastuksessahan me kartoitetaan tätä liikkumista ja näitä asioita. Kyllä. Tuleeko vielä osallistujilta kysymyksiä Marjalle ja Riitalle? Okei, sieltä Vaasasta Minna lähettää kiitoksia sinne Oulun terkkareille. Hyvä te. Kiitoksia. Kiitoksia. Katsotaan, tuleeko sieltä. No niin, hienoa työtä sieltä. Anuki huikkaa. Ja tässä on Marke mun vieressä, niin tulisiko sulla Marke vielä jotain terveisiä nyt sitten Ouluun ja muillekin osallistujille? Ihan hienolta kuulostaa tämä toiminta teillä siellä Oulussa, että musta se on just tärkeää, että te olette selvästi niin kuin yhdessä vähän luoneet semmoista linjaa, että miten te toimitte eri tilanteissa, niin kuin ainakin kouluterveydenhuollon sisällä. Että se on tärkeää just, että kaikki toimii sit samalla lailla niiden tulosten kanssa ja teillä on hyvin tiedossa, että minne voi ohjata ja mitä voi tehdä, että ihan kivalta kuulostaa ja just tämmöistä pohdintaa ehkä toivoo, että muissakin kunnissa tapahtuisi ja tietenkin nyt tulee mieleen semmoinen, että varmaan tätä voisi jotenkin ihan kansallisestikin miettiä ja kehittää, niin kuin, että miten tämä kouluterveydenhuollon toiminta sitten voisi mennä näissä tietyissä tilanteissa. Ja sitähän voisi tehdä sitten yhteistyössä vaikka nyt opetushallituksen kanssa, mutta sitten taas toisaalta nämä alueelliset mahdollisuudet niin kuin vaihtelee aika paljon, että joka tapauksessa siinä pitää tehdä semmoista omaa seutukunnallista räätälöintiä aika paljon. Kyllä. Hyvä. Kiitoksia paljon sinne Oulun suuntaan. Luulen, että me ollaan nyt tyytyväisiä näihin kuulumisiin teidän suunnalta. Kiitos paljon, että ehditte tulee esiintymään meille. Ja